Kahta puuttuu. Seuraavana meillä tulee junioreitten finaali lähtö lauantaina täältä Lahdesta. Toivottavasti te olette seuranneet Otto Sakala, Uuno Kolari, Mikael Kari, Max Starikov. Siinä kaksi ensimmäistä riviä. Kolmanteen riviin Peetu Malmstedt, Max Sulin, Simeon Ketola, Veikko Hannonen sitten neljänteen riviin. Viidenteen riviin asettuu vierekkäin Emil Peteri ja Leo Tiitta. Kuudenteen riviin Thomas Engström ja Justus Elo. Seitsemänteen riviin Aleksi Raiski, Alvar Leino. Kahdeksanteen riviin Noah Bloiku ja Kimi Alanko. Yhdeksänteen riviin Miko Haaranen, Elias Kulla. Kymmenenteen riviin Vili Nurmi ja Väinö Söderholm. Yhdenteentoista riviin Joonatan Vehmas, Vincent Stenfords ja sitten Leo Bruman, Tatu Heliin. 12 riviin. Kerttu Mäkipää, Kasper Purje 13 riviin ja Oliver Mokseen sitten lähtee sieltä omalta riviltään. Tuossa kaikki nuo. Otto Sakala lähtee paalulta Uuno Kolari kakkospaikalta ja Uuno Kolarille on langennut tuo ikävä paikka, jota taktisesti yritti luovuttaa pois. Joo, no siinä oli semmoinen pieni taktinen virhe käynyt vielä näille kaikille isille ja mekaanikoille ja kaikki, että Kolarinhan olisi ilman muuta kannattanut ottaa se Karin tarjoama yksi sijoitus siitä, koska Kolari olisi silloin lähtenyt paalulta. Noni. Mutta eihän sitä kukaan osannut laskea silloin. Kävi omaa nilkkaa. Nyt siinä on Mikael Kari kolmantena katsomassa, että miten tuo ensimmäinen mutka taittuu häneltä, kun hän lähtee kolmantena. Onko hän ensimmäisen mutkan jälkeen kakkonen? Niin. Uuno Kolarilla ei ole helppo paikka lähteä. Sinä saat Veera kunnian katsoa tuon ensimmäisen mutkan lähdön. Kun valo sammuu. Sakala, Kari, Malmstedt, Ketola, Peteri, sitten Kolari tippuu sinne kuudenneksi. Sitten siinä on nyt Thomas Engström. Kari menee kärkeen tuolta alamutkasta, nyt ohittaa Sakala ja sitten siinä on Sakalan perässä Peetu Malmstedt. Katsotaan, kuka sinne putos aivan. Oi, Max Starikon meinas lähtee tuosta Thomas Engströmin kanssa tuosta tilanteesta ja nyt ottavat siinä vähän lisää kylkiosumaa ja melko sota on nyt käynnissä tuossa. Siinä on Ketola, Malmstedt, Kolari, Peteri. Kari ja Sakala on nyt siinä ainoat, ketä on päässyt tästä Simeon Ketolasta ohi. Max Sulin putos 21 paikkaa lähdössä. Joo, siellä on jonkun sortin tilanne ollut nyt vaan Maxille kovasti tsemppiä, että sieltä homma hanskaa ja nyt lähtee Malmstedt Ketolasta ohi, mutta menee aika kovaa tuonne, pääseekö pääsee. Ja sitten sieltä pääsee Kolari samasta reiästä ohi myöskin kuin Malmstedt. Tässä on aikamoinen taistelu, katsotaan sitten mitä tässä käy. Tuleeko Kolari nyt Malmstedtista ohi, lähtee ja sitten se tulee Ketola samasta reiästä. Katsotaan, kuka tästä kerää. Se voi olla, että Emil Peteri on se, kun keräilee tästä kohta marjat omaan taskuun. Siellä on ruuhka sitten, siinä on useampi auto pyörii. Ja siellä on Vincent Stenfors. Vincent Stenfors ja Thomas. Stenforsilla jää kilpailu kesken. Söderholm, Max Sulin, Tatu Heli, Oliver Mokseen siinä. Max Sulinilla tosissaan. Kovaa vääntöä, mutta Mikael Kari. Ja nyt siellä heiluu keltainen lippu. Toivottavasti kuskit huomioivat kaikki tuon keltaisen, ettei kukaan lähde siellä tekemään mitään niin tyhmää kuin että keltaisen lipun ohitusta. Ei onneksi. Mikael Kari nopeita. Itse asiassa Uuno Kolari vielä nopeampi. Uuno Kolari vielä nopeampi ja siinä on Sakala nyt välissä. Katsotaan miten. Kolari on ajanut nyt 30 kovempaa kuin Kari ja Sakala ja nyt lähtee varmaan, lähteekö Sakala ohittamaan sinne alas? Ei lähtenyt vielä. Näytti siltä, että meinaa mennä näköjään läpi tai ali tai yli, mutta ei mennyt vielä. Sitten siinä on Ketola ja Malmstedt ja heidän perässä on Emil Peteri. Peterin perässä on Leo Tiitta ja sitten tulee Max Starikov. Starikov on nyt tipahtanut vähän sinne niin kuin nelospaikalta, kun lähti, niin kahdeksanneksi. Ja nyt toi Otto Sakalan Uuno Kolarin välinen tilanne on sellainen, että siinä Uuno Kolarilla nyt olisi hyvä hetki yrittää ohitusta.
kun takana ei ole ihan heti lähellä kukaan. Niin, tai sitten miettii, mä mietin tässä edessä eräs, että tässä on se pari sen verran fiksua kaveri, että haluaa ajaa nyt karkuun. Mikael Kari kiinni. Mutta he on nyt semmoisen 1,5 kymmenestä nopeampia kuin Kari tällä kierroksella. Mutta tossa kun tarpeeksi rupeaa hommaa sekoittamaan, niin siinä on hyvin äkkiä Ketola ja Malmsteet ja Peteri. Sitten tähän väliin sellainen, että X30 Micro Max-luokasta kuljettajat 9 ja 10 kuljettaja ja huoltaja tuomaritorniin. Micro Max-luokasta numerot 9 ja 10 kuljettaja sekä huoltaja tuomaritorniin välittömästi. Kiitos! Sanotaan X30 Micro, anteeksi. Mä luin tästä lapusta suoraan, kun tänne mulle Micro Maxi tuotiin, mutta X30 Micro. Anteeksi. Mä en ole X30 Micro Max -luokasta kuullutkaan. Se on varmaan se Rotax Hybrid X30 -luokka. Mutta palataksemme kilpailuun. Kolmen kärki, Kari Sakala, Kolari siinä nyt vähän omillaan. Lipussa. Joo, katsotaan. Kari, näytti siltä, että olisi voinut päästä karkuun, mutta ei päässyt. Ei päässyt nyt vielä siitä. Ja sitten siinä on Ketola, Malmsteen, Peteri on seuraava nippu. Sitten siellä on Leo Tiitta ja Max Tarikov. Leo Tiitta ajaa muuten hienoa finaalia. Ottanut siitä useamman sijaan, 3 sijaa parantanut tuota. Nyt on Sakala otti kärkipaikan Karilta ja katsotaan nyt miten pojat tämän homma hoitaa. Nyt Malmsteet ohittaa Ketolan. Pääseekö Sakalasta ajaa sen verran kovempaa, että pääsis karkuun tosta Malmsteet Ketola Peteri -porukasta? Mua mietityttää, että jos saetaan kärkikolikossa ajamaan kilpaa, niin tuleeko sieltä Malmsteet Ketola Peteri ottamaan kiinni? Niin se on just se seuraava sitten vaara tässä. Nyt poikien pitäisi vaan malttaa ajaa ensin keskenään karkuun siitä. 11,5 minuuttia pitäisi koittaa jotain vielä keksiä, että tulee. Ja sitten lähtee ohitus sieltä kärjestä. Ei lähde Kari ohi. Tämä on nyt tämmöinen klassinen Kari siinä niin kuin sillä ystävällisesti työntää Sakalaa eteenpäin, että mennään kaikki tässä nyt kovempaa niin sanotusti, että koitetaan ajaa nyt vaan tuota 3 sakilta karkuun tässä kohtaa. Niin kauan kuin ei työnnä silloin, kun toinen alkaa jarruttamaan. Niin. Niin kaikki menee hyvin. Se on tuolla maailmalla vähän enemmän sääntö kuin poikkeus näissä luokissa, että siellä on niin iso imu apukin, että annetaan, työnnetään kaveria niin kuin hyvässä hengessä niin sanotusti eteenpäin. Siinä jarrutuspisteessä, kun toinen lähtee kääntämään, niin siinä vaiheessa niin ei kannata. Ei. Mutta se näköjään toimii nyt kuitenkin tässä kohtaa, että Sakala ajaa nyt 44884, Kari ajaa 44958, Kolari ajaa 45009, että he on kuitenkin nyt nopeampia kuin Malmsteet, Ketola ja Peteri tässä kohtaa. Ei paljon, mutta riittävästi, niin sanotusti. Ja siinä Uno Kolarikin aika hyvin tästä hereillä tässä tilanteessa, tietää mikä on, niin kuin, että mikä on nyt ideana. Mulla on semmoinen olo, että tuolla on pari iskää tuolla aidalla, kun on näyttänyt, että nyt ajetaan. Nyt keskitytään tähän. Niin. Ainakin seuraavat 5 minuuttia, meillä on 9 minuuttia yli aikaa ajaa vielä, että tässä voisi... No, katsotaan. Ollaan jännän äärellä jälleen kerran täällä Lahdessa, IAM-series Finlandi. Hyvin tuo Mikael Kari tuo pitää tuota
pitää tuossa keskellä kakkosena pitää kärjen vauhtia yllä. Ei, se on oikeasti varmaan loppupeleissä aika kiva ajaa tuossa. Niin kun mä voisin kovitella, että pojat tykkää ajaa tuossa, koska tuossa tällä hetkellä ei ole semmoinen olo varma, että olisi miettiä, että joku tekisi jotain tyhmää. Joo. Niin, sehän on aina, jos saat luottaa niihin muihin, jotka on siinä sun ympärilläsi, niin eihän siinä mitään. Hyvin menee. Ja nyt te kuitenkin niin kuin 4-4-8-3-1, 4-4-8-5-7, 4-4-8-2-8. He ajaa kuitenkin nyt sitten niin kuin 30 nopeampaa kuin Malmsted, Ketola ja Peteri. Tavallaan jokainen on allekirjoittanut sen sopimuksen, että katsotaan lopussa sitten tilanne. Niin. Mitä sanot, mikä se lopussa tilanne sitten on? Sen näkee siitä, että siinä on kolme aika semmoista kuitenkin rauhallisen olosta kuskia, että ei hirveästi tule mitään semmoisia ylilyöntejä. Mä en ole keneltäkään näistä nähnyt ainakaan tänä vuonna, että se on jännä nähdä sitten. Kuka tekee ekana peliliikkeen? Mä luulen, että se on Kolari. Mä meinaan ihan samaa. Mm. Sä puhut, että on kolme rauhallista kaveria, niin kyllä mä sanoisin, että Uno Kolari voi olla sillä tavalla rauhallisia, mutta fiksuu kavereita. Joo. Tässä on vähän niin kuin se, että kuka ottaa ensimmäisenä onnen omiin käsinsä. Niin, me ollaan kyllä semmoisia suoritteja kyllä tänä vuonna kanssa nähty, että on aina välillä pitänyt hyvä, että multakin happi loppu, kun mä oon täällä kopissa ollut. Että katsotaan, millainen päivä tänään on. Joo. Nyt on muuten tilanne, että siellä on Malmsted, Ketola, Peteri, kolme rinnan tulee tuolta Montusta ylös. Siinä ajetaan neljännestä paikasta. Missäs meillä on muuten Kimi Alanko tällä hetkellä? Yhdeksäntenä. Kuitenkin pisteissä oli vielä hyvin. Joo. Ennen seitsemän tätä paikkaa on noussut Kimi Alanko ylöspäin. Seitsemän minuuttia jäljellä. Joo, Alanko oli kuitenkin kolmantena pisteessä ennen tätä päivää. Starikov toisena, Sakala johtaa, että tässä on nyt sitten kuitenkin niinku Kolari ja Kari on ne, ketä tästä tilanteesta nyt hyötyy kaikista eniten. Joo. Nyt tulee Mikael Kari, nyt tulee niinku tämmönen vetovuorovaihto varmaan tähän väliin sitten. Katsotaas. Se voi olla, että mä kuvittelen, että ne on fiksumpia kuin mitä ne on, mutta katsotaan. Niin mä epäilen, että siinä äkkiä vaan herätetään kaverissa sellainen peto, jota. Katsoppa näin. Sakala lähtee ei uudestaan saman tein ohi. Vaihto, sieltä tulee kohta. Kolari tulee samaan koloon. Mä en tiedä, onko Otto Sakalais sellainen olo, että hän ei tarpeeksi nopeet. Lähteekö Mikael Kari siitä sitten karkuun tai Uno Kolari jompi kumpi, jos tulee ohi? Niin siinähän tuli hetken aikaa semmoinen tilanne, että kun Mikael Kari oli se, joka antoi vähän vauhtia, niin tuossa viimeisillä kierroksilla niin se oli Uno Kolari, joka antoi sitten Mikael Karille vauhtia. Niin. Et siinä ilmeisesti näytettiin, että nyt hei pitää tehdä jotain. Siinä on kuitenkin tehty semmoinen ihan hyvä rakko tähän seuraavaan takana Joo. tulevaan porukkaan. 5,5 minuuttia aikaa. Ja sielläkin takana neljännestä paikasta käydään kovaa kamppailua siellä. Peetu Malmsted ottaa itselleen tuo neljännen paikan. Joo, Ketola on siinä. Siinä Ketolakin on ollut näissä ihan voittotaisteluissa mukana. Nyt ei ole ihan niin paljon löytynyt tänään sitä vauhtia. Katsotaan, mitä Simeon pystyy tekemään. Tuossa siinä on Malmsted, Peteri. Siinä ei kauhean kauan mene, kun siinä muutaman kerran paikkaa vaihtaa. Siellä on Max Starikov myöskin mukana siinä ja Leo Tiitta, että se on. Ja Kimi Alanko. Tuleeko Mikael Kari sieltä sisälle? Hetken aikaa. Ei tule vielä. Katsotaan, miten toi Uno Kolarin vauhti riittääkö nyt vai rupeeko tippumaan tuosta Otto Sakalan perästä. Nyt on muuten tiukka paikka tässä Malmsted, Ketola, Peteri kolmikossa. Katsotaan, lähteekö Ketola nyt pikkuhiljaa ohittamaan Malmsteria. Nyt tulee Kari ohi Kolarista. Se tietää Otto Sakalalle muutama auton mittaa. Hyvä. Helpottaa vähän tuon. Sieltä tuli Sakala, jos näin oikein tästä kamerasta näyttyi Sakalalta, tuli iso isikäsi sieltä.
koko kroppakäsi. Ei, Tommi on sen verran iso kaveri, että sen pelkän kädenkin näkee, kun se tuolta heittää. Noniin. Siinä kun iso käsi heilahtaa, niin muutama kuutio ilmaakin liikkuu. Joo, se on. Katsotaas nyt sitten, miten tässä käy. Nyt on käynyt muuten sitten jonkun sortin pikkuinen maanjäristys tossa, koska Ketolan perässä on nyt Max Starikov. Starikovin perässä on Petterin perässä on Alanko. Maasteet on tiputettu nyt tonne niin kuin Alangon taakse. Ja sit siellä on Leo Tiitta yrittäjä kanssa ja Mikko Haaranen on kohta myös siellä porukassa. Alangolla nopein kierros. Kuka sinne pyörähtää? Numero 95 pyörähtää. Ja sammuu saman tien siihen. Ja nyt äkkiä pois alta ennen kuin sieltä tulee. Ei mitään hölmöä. Aja pois se auto siitä, koita auto käyntiin. Nyt on kiire, nyt on niin kuin oikeesti kiire. Jos mä olisin ollut kuljettaja, mä olisin ehkä evakoinut itseni tosta autosta pois. En tiedä, mitä sinä olisit, Sami, tehnyt. Todennäköisesti mä olisin jäänyt tuohon istumaan just tolleen. Kato, ohittaa. Nyt aika tiukka tilanne oli äsken. On nimittäin ihan ajolinjalla. Aivan ajolinjalla tällä hetkellä. Mikäs meillä on tilanne kärjessä nyt tällä hetkellä? Me ollaan niin mesmeroituneena katsottu tätä kaveria, joo, kun joo. On tuossa keskellä rataa kädet pystyssä. Olisi kiva löytää se kärki tuolta radalta tällä hetkellä. Se on, nyt tulee tähän kutospisteen mutkaan. Niin, Sakalan johdolla tullaan. Sakala, Kari, Kolari. Aika kuin hyvin käy Sakalan kasvot. Ja nyt tulee Kimi Alanko sieltä. Hui! Meinas tulla vähän kovaa. Meinas osua Max Starikovia kylkeen, mutta sai pysäytettyä, kun tuli Simeon Ketolasta ohi. Musta löytyy tämmösen ihan uusia ääniefektejä, kun mä kattelen tätä. Auto sanoo hui! Noniin. Anna tulla vaan. Kaikki sydämestä. Nyt tulee kierroksella ohitettavia. Noni, onko siellä lippu valmiina? Sieltä tulee kierroksella ohitettavaa kohta näille meidän kärkikolmikon kavereille. Onneksi meillä on todella ripeä päälippumies tässä. Joo. Oli iso käsi. Joutui juoksemaankin. Ja nyt kun he vielä tiedävät, että mitä se tarkoittaa se lippu, niin he menee. Ei, kun täällä laitetaan kilpaa vielä aivan täysillä tietenkin. Katsotaan muuten, tuleeko pois. Mitä veikkaat? Ei varmaan tule kaikki. Tulee sieltä käsi pystys. Halus ajaa loppuun asti kilpaa, että tullaan siinä. No nyt tulivat, joo. Hyvä. 20 sekuntia on jäljellä tätä kierrosta ja sitten otetaan yksi kierros lisää. Ajetaan nyt siis tokavikaa kierrosta. Joo, nyt otetaan tokavikaa kierrosta ja nyt kun tehdään ratkaisuja sitten tässä näin. Ja nyt on tässä Starikovin porukassakin varmaan tapahtumaan. Ihan sitä mä en, että meillä on nyt tässä kaksi porukkaa. Tää on tää Sakala, Kari, Kolari ja sitten on Ketola, Starikov, Alanko. Siellä tapahtui jo. Katsotaan, minkälainen lopputulos me saadaan tähän. Mä seuraan tätä kärkikolmikkoa. Katso sinä tuota taaempaa ryhmää. Oi, siellä Ketola ja Starikovia ja ihan tosissaan kilpaa. Nyt tulee Alangon kivi sinne samaan soppaan. Sitten siinä on Malmsterin Petu. Viimeisen kierroksen taulu. Lähdetään Sakala, Kari, Kolari järjestyksessä ajamaan viimeistä kierrosta. Sakalalla on siinä vähän happea. Nyt pitää sitten Karin muistaa myös se takana tuleva Kolari. Kolarilla on periaatteessa paras paikka tässä kohtaa nyt. Kohta pitäisi tehdä jotain jopa. Vähän rohkeatakin liikettä. Mä olisin nähdä tuon Kolari äiti, että missä se on. Se on nyt varmaan hyvässä sfäärissä tässä kohtaa. Saila, kun aina vähän jännittää. Vähän. Nyt pitäisi peittää sitten tähän, jos meinaa tää Kolarin bravuri. Hyvin peitetty.
Ja katsotaan, mitä tapahtuu viitessä perä, mutta tässä perimmässä porukassa. Kimi Alanko lähtee Starikovista ohi. Tulee ohi. Sakala, Kari, Kolari, kolmen kuka kärki. Kuka sieltä tulee sitten? Alanko Starikov. Tiitta Malmsted Haaranen, mutta missä se tultiin? Starikov, Tiitta Malmsted Engström Haaranen. Ketolla tiputettiin kymmenenneksi. Ja Emil Peteri 11. Miko Haaranen 9 paikkaa, Kimi Alanto 12 paikkaa. Leo Tiittaa jo hienon kilpailu. Kuudentena. Otto Sakala, Mikael Kari, Uno Kolari siinä kolmen. Kärki sitten Kimi Alanko, Max Starikov, Leo Tiitta, Peetu Malmsted, Miko Haaranen, Simeon Ketola, Emil Peteri, Noah Bloiku, Alvar Leino, Aleksi Raiski, Veikko Hannonen, Max Uliin, Leo Bruma, Justus Elo, Vili Nurmi, Elias Kulla, Väinö Söderholm, Tatu Helin, Oliver Mokseen, Kasper Purje, Joonatan, Vehmas, Kerttu Mäkipää, Thomas Engström, Vincent Senfors. Kylläpä säilyi jännitys ihan loppuun asti, mutta niinhän se yleensä aina näissä säilyykin.